Mun kummituksen nimi voisi olla... Körpö. Körpökummitus, joo. Ahven ahti kartanon fathi. Oli erittäin tyyni yö. Ilvi, haluat varmaan kuulla tarinan Asbesti Anselmista. Tämä on suurmestarin esi-isä. Se oli töissä TV2:lla. Ja sitten 40-luvulla se huomasi, että ihmiset alkoi katsomaan niin kuin MTV3:sta ja kaikki katsojat alkoi katsomaan viihdeohjelmia sieltä. Uusi maailma! Oi! Jätehuolto on kehittynyt sitten minun aikojeni! Pistää Veijoa rintaan.